Mitä mä missasin ne? Oh no. Tossa. Tapoit 2. Tapoinko ne? Oh. Poliisit tulee. Mene syvälle. Hei, Mene syvälle. 2 huomista. Mä syön ne vielä. Hei, saanko mä niitä jotain? Ei saa. Onko sulla jotain rahaa? Mitä? Mutta sulla pitää mennä ihan nyt kyllä sinne pois täältä, muuten poliisit tappaa. Ampuuks ne? Joo. Ja mikä tuolla tyypillä on jotain? Näit sä tossa noin? En. Katsos maassa joku tommonen. Toi. Miksi mä saa sitä? Joku punainen asia.